No niin, se olisi Sekamonilta Seppo täällä terve. Vuorossa olisi pienimuotoinen kameran vertailu. Vertailun kohteena on kuvanlaatu, sen syvemmin menemättä kameroiden ominaisuuksiin tai yksityiskohtiin. Vertailun vuoksi kaikilla kameroilla on kuvattu Full HD-video 1080p 30 kuvaa sekunnissa. Alhaalla näkyvä päivämäärä ei aina pidä paikkansa, kaikissa se ei ollut läheskään päällä. Vertailussa oli seuraavat kamerat mukana, eli Mobius, normi 90 asteen linssillä oleva malli, maksimiresoluutio, Full HD 1080p 30 kuvaa sekunnissa. Dasne P3 maksimiresoluutio, Full HD 1080p 60 kuvaa sekunnissa. Löytyy Wi-Fi ja näyttö. Xiaomi J maksimiresoluutio 1296p 30 kuvaa sekunnissa. Vakainta ei ole näyttö lisävarusteena. Sony HDR AS15 maksimiresoluutio Full HD 1080p 60 kuvaa sekunnissa. Löytyy Wi-Fi, vakain ja LCD-näyttö. KitUp Kit 2 maksimiresoluutio 2160. Löytyy näyttö ja vakain. SJCam SJ4000 Plus maksimiresoluutio 1440p 30 kuvaa sekunnissa. Löytyy Wi-Fi, vakain ja näyttö. Ja nyt kun joku varmaan ihmetteli, että eikö näillä kameralla pääse 2K tai 4K kuvaa videoon, niin vastaus on suoraan ei. Ja selvitellään tämä asia tässä saman tien alta pois. Eli Wikipediasta löytyy hyvää kuvaa selvittää näitä videoresoluutioita. Ensimmäisestä kuvasta näkyy hyvin kaikki resoluutiot eri kuvasuhteilla. Ja näitä nimihirviöitä kyllä riittää, että aivan mahdottomuus näissä on pysyä mukana. Ja kun tästä poistetaan kaikki, mitä meitä nyt ei kiinnosta, ja jätetään 16:9 ja 17:9 näkyviin. Ja tästä homma alkaakin jo vähän selkeytymään, että 2K ja 4K on ainoat videot, jotka kuvaa 17:9 resoluutiota. Mutta kysynpähän vaan, että monellako on 17:9 näyttö, mistä tuota kuvaa kahtos. Ja samalla pystyy hyvin kahtoa, että tuo Full HD-video nyt ei kovin kauaksi jää tuosta 2K-resoluutiosta. Ainoastaan sivuuttaa on pikseleissä eroja. Ja Kit 2 ja SJ4000 Plus tarjoaa tuota VQHD:tä, mikä on jo huomattavasti parempaa kuin 2K. Tätä on näkynyt 2,5K, 2,7K myytävä, mutta VQHD on se oikea nimitys sille. Ja sitten kun tähän vielä lisätään Action-kamerasta löytyvä Super HD, mikä asettuu suoraan tuohon VQHD ja Full HD väliin, mitä käyttää Xiaomi J KitUp 2 löytyy. Ja tämä Super HD on silti parempaa kuin 2K-video. Ja vielä Kit 2 löytyy jännä resoluutio 2160 pystypikseliä, mutta kuvasuoja on 4:3, eli tekee melkein 4 kuvaan siitä. Ja moni varmaan ihmettelee, mitä tuolla tekee, kun monella on laajakuvanäyttö käytössä, mutta tuossa jää leikkauspöydälle niin paljon mahdollisuuksia leikata siitä kuvasta, että se on loppupeleissä yllättävänkin kätevä. Siitä saat Full HD-kuvaa leikattua melkein kaksinkertaisena. Ja luonnollisestikin näissä Action-kameroissa on tosi laaja kuva, niin tällä kun kroppaa sitä keskeltä, niin kappas vaan se kohde onkin siinä heti koko ruudun kokoisena. Mutta nyrkkisääntöhän tässä on, että 16:9 kuvasuhteen laatu ilmoitetaan pystypikseleiden määrällä, kun taas 17:9 eli 4K2K ilmoitetaan vaakapikseleiden määrällä. Mutta periaatteessa kaikki kannattaa kuvata 16:9, ellei ole jotain omaa tarvetta jollekin muulle. Mutta tässäpä on resoluutiosta ihan riittävästi, niin nyrkkisääntö kuitenkin mitä isompi resoluutio, sen parempi on. Ja sitten itse kameratesti. Ja niinhän se menee, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty, pitää paikkansa kyllä tässäkin. Että kamerat lähti tähän vertailuun suoraan hyllystä perusasetuksilla. Sovitaan, että ne toimii. Alun säätämisen jälkeen saatiin vielä jotain vertailukelpoista vilmiä aikaiseksi. Ensiksi oli vastavaloajo. Kaikki kamerat automaattiasetuksella, eli kamera säätää valotuksen ja sävyt itsestään. Sonin kameraa lukuun ottamatta kaikki kamerat on laajakuva-asetuksella. Ja ensimmäisenä on vanha kunnon Mobius. Tämä vertailun malli on Mobiuksen ensimmäinen versio, jo 3 vuotta vanha. Ja tuo sininen sävy johtuu minun kädestä, kun se oli kamera eessä sitä käynnistäessä, niin se tykkää automatiikka sitten heittää sen sinertäväksi. Mutta kyllä se asettuu sitä hetken kuluttua. Muuten tämä Mobius on kyllä huippukamera, lelumaista ulkonäöstä huolimatta.
Ja Mobius-kamerassa ei ole automaattista kuvanvakainta, mutta ei se autokäytössä nyt ihan niin välttämätöntä aina olekaan. Ja sitten Sony A7S15. Tää on testin vanhin kamera, 3-4 vuotta vanha. Ja kyllä se tuossa kuvassa näkyy, että ei ehkä ihan tätä päivää enää ole. Sonyin tapaan näihin tulee vain 2 vuoden ajan päivityksiä. Tähän kameraan taas tulla kaikki 2. Ja sen jälkeen siitä hankin uusi kamera. Mutta tosiaan laittamalla asetuksesta kuvanvakaimen pois ja leveämpi kuvakulma, niin jälki olisi huomattavasti parempaa. Sitten Asicam ASI4000 Plus. Vertailukappaleessa tuli uusimman päivityksen myötä pieni bugi. Tämä bugi näkyy siinä vaiheessa, kun kameran automatiikka koittaa valotusta säättä, niin yhtäkkiä kaikki vaalea välähtää mustana siinä näytöllä. Valmistajan mukaan pitäisi asettua bugi pois, kun ottaa se aikaisemman firmwarin takas käyttöön. Asicamissa värit on hivenen lämpöiset ja kuva ehkä pehmonen, mutta ei tuo kokonaisuutena nyt paha ole. Siitä Kitubki 2. Tää nyt ei vielä ihan hyvin alkanut siinä. Asetukset kyllä laitettiin Full HD-kuvalle, mutta erillistä valikosta oli slow motion päällä ja kamera tallentaa silloin 720p kuvaa, eli HD-kuvaa 120 kuvaa sekunnissa. Myöhemmin tässä videossa vertailukelpoista materiaalia saatavilla. Xiaomi J, ja kuten kuvasta näkyy, niin maisemat kyllä vilisee. Xiaomi on ryhmä ainoa, jos on 170 asteen linssi, joka näkyy kuvassa kyllä selkeästi. Eritoten tuossa, että kohteet on vähän kauempana ja maisema vilisee silmissä. Ja Xiaomin kamera toistaa nämä värit todella luonnollisesti Mobiuksen kanssa, niin hoitaa automatiikka kyllä hyvin hommansa. Ja tämän reissun jälkeen Xiaomiin tein pikkusen muutoksia. Mä sen fokuksen siirsin tuosta konepelistä karvan verran tonne kauemmaksi. Et mun mielestä tässä kuva näyttää vähän pehmoiselta kaukaa. Ja tässä Xiaomista hyvin huomaa, että vaikka ei ole kuvanvakaajaa, niin ei sitä autokäytössä juurikaan tarvitse, että sitä varten autossa on jouset. No niin, ja sitten päästiin Dasne P3. Sillä meni testiajo yhtä hyvin kuin melkein Kitubilla, että mentiin linssisuoja päällä tämä ensimmäinen rundi. Sitten otettiin ihan nopea kävelytesti tähän väliin. Tarkoitus oli vaan katsoa, että miten ne kuvanvakaajat toimiiko ne. Ja kaikki on samassa raudassa, kamerat kiinni samoilla asetuksilla kuin aiemmin. Ja Mobiuksesta kyllä huomaa sen, että siinä ei kuvanvakaajaa ole. Et tietysti kameramies olisi voinut vähän yrittää pitää niitä tasalla, mutta aina ei onnistu. Ja ne mallit, jos on kuvanvakaaja kautta gyro päällänsä, niin kaikissa toimii oikeastaan yhtä hyvin, ei moitteita sen puoleen. Digitaalinen kuvanvakaaja on digitaalinen kuvanvakaaja. Se on tämmöistä jälki sitten.
Ja sitten pitää muistaa aina se, että kuvavakaija päällä, niin se aina pikkusen on pois siitä kuvanlaadusta. Mutta sitten kun vertaa näitä Xiaomia Mobiusta, niin ei se nyt niin paha miinus ole se, kun pistäisi gyron päälle ja kun että katsoo näitä vähän tärinäkuvia sitten. Xiaomissa vähän auttaa tuo leveä kuvakulma, niin, mutta ei se, kyllä se vaan kovasti tärisee siinä. Ja tosiaan en ollenkaan koittanut, se tuli randomilla tämä, että tuli käveltyäkin näiden kanssa. Ja niin kuin Dasnessakaan ei kuvavakaajaa löydy, ja tässä huomaa tuohon ihan etualalle kun kahtoo, niin kontrastia jotenkin liikaa ehkä kuvasi. Katsottiin, että laitettiin kamerat auton katolle ja paikalle, että miltä tuo maisema näyttää näillä kameroilla. Ja Mobiuksesta aloitetaan normilinssillä on oleva, niin ei voi kyllä moittia kuvaa tässä. Sony AS15, niin kyllä sen huomaa, että ajan patinaa on tässä tekniikassa pikkusen jo havaittava. Sitten SJ4000 Plus. Huomas kyllä taas sen pienen bugin tuossa matkan varrella. Hivenen pehmonen ehkä on kuvaa kaikin kaikkiaan. Sitten oli tämä GitHub, tää on vielä tässä vaiheessa super slow motionilla, eli 720p kuvaa. Ei ehkä vertailukelpoinen, mutta värit on ihan ok. Xiaomi J, todella laaja kuva. Pikkusen ehkä neutraalimmat sävyt on väreissä kuin muihin verrattaviin kameroihin. Ei pahaa ollenkaan. Sitten on Dasnen P3. Ja Kärpäne. Päivänä katsottiin sitten vähän tarkemmin, että asetukset on kaikissa varmasti samat. Ja ensimmäinen testiosio näyttää hyvin, mihinkä se tarkennettu tuo kamera. Että auton konepelti näkyy hyvänä. Pääsääntöisesti nämä action-kamerat on semmoisia selfien etäisyydelle parhaimmillaan. Mutta kyllä Mobius aina jaksaa yllättää, kun tässä päästään tuohon Audin puskuriin kiinni, niin näkee tosissaan, että kyllä on aika tarkkaa kuvaa. Ja luonnollisesti Audi-miehethän tykkää tosi hyvin, kun niiden puskuriin mennään roikkumaan. Ja sama on Sony-kameralla. Konepelti näyttää oikein hyvältä. Mutta sitten hivenen on pehmosta, vähän ehkä karkeata tuo tausta tuolla. Sony ehkä boostaa näitä värejä pikkusen lämpöisemmäksi, mitä se luonnossa oli. Et vähän oli pilvistä päivää. SJ-Cam 4000 plussa. Sama juttu. Oma konepelti tosi kirkkana, puhtana. Ei mikään puhas ole. Sieltä tuli se buki näkyviin, mutta heti kun päästään tuohon puskuriin kiinni, niin rupeaa huomattavasti paranee. Kit 2, sama juttu. Värisävyt on hyvät. Ehkä jopa voisi sanoa silleen luonnolliset. Ja sama juttu kun päästään tuohon lähietäisyyteen, niin huomattavasti paranee tuo Audin kuvaakin tossa. Xiaomin leveillä linssillä kohteet, niin kuin tuo eessä oleva autokin, Audi-mies, näyttää tosi kaukana olevalta. Että niin kuin tuulilasikäytössä sitten tämmönen kamera, niin kyllä se tohon puskuriin on ajettava vaan kiinni, jos sä meinaat sen rekkari saa sieltä näkyviin. Dasnen P3 automaatilla jostain syystä ylivalottaa kyllä aika kovasti tämän kuvan. Meidän konepelti näkyy terävänä, ei siinä mitään. Kohteet näkyy hivenen pehmosempana, mutta tosiaan tässä taas kun näkee, kun mennään tuohon puskuriin, niin kyllä se sieltä paranee huomattavasti.
Sama homma katsotaan vähän tässä paikoillaan risteyksestä maisemia. Tässä on hyvä verrata tuota vasemmalla olevaa mehtää. Keskellä on opaskyltti ja oikealla tuo liiketila. Niitä verrata keskenään. Sonissa alkaa vähän näkyä. Ei ihan saa kyltistä kyllä mitään selvää, mitä siellä sanotaan. Ja samalla tässä näkee hyvin tämän linssin laajuuden, miten nuo autot menee mutkaan, vaikka tuo suora tienpätkä tuossa. SI 4000 plussa, sama juttu, vähän taustaa kauempana, ihan tuo metsä alkaa jo olla sumeeta. Kit 2 ottaa tuon metsän paremmin haltuun. Värit on vähän liioitellut värit. Ei ehkä niin luonnolliset kuin on, mutta ihan hyvän näköistä. Xiaomi J. Tässä näkee taas sen leveillinssi, mutta todella hyvin hoitaa tarkennuksen lähelle ja kauaksi. Tämä on sen jälkeen, kun se linssiä on säädetty vähän se. Dasne P3 vähän pehmosempana näkyy taustamaisemat. Konepelti on kuitenkin tarkka. Se on se perinteinen selfie-etäisyys. Sitten ihan käytiin ekan testipäivänä järvessä kuitenkin. Katsoa miten siellä kalat voi ja hyvinhän ne siellä polski, ei siinä mitään. Sony on tunnetusti, että se ei tuossa kotelolla, se ei veden alla toimi laisinkaan se tarkennus. Pyöreä linssi, niin se ei tarkenna. Minä kun ei mitään vesiurheilua harrasta, niin se on vähän turhaa nämä sukelluskotelot, ne on mulla toimii ainoastaan suojakotelona kameroille. Mutta kerta nyt oltiin veden ääressä, niin heitettiin järveen ja katsottiin miltä näyttää. Toinen on kun Suomen järveen nämä heittää, niin tuo näkyvyys on tuommoinen 2 metriä pinnassa ja 20 senttiä ehkä siellä pinnan alla syvemmällä, niin ei ole ehkä. Sitten kun mennään jotenkin Karibialle ja on puhtaat veet ja kaikkea, niin olisi se ehkä toisenlaista. Nyt joo, tämäpä testi alkaa olla tässä ja voitan tuohon alapuolelle heittää kommenttia, että mikä oli paras kamera sinun mielestä. Myös otetaan vastaan palaute kyllä, että onko toiveita tulevista videoista vai tehdäänkö niitä ollenkaan.